Hellurei ja hyvää huomenta täältä Delhistä. Tänään on Holin-viettopäivä, eli eilen nähtiin vasta lämmittelyä siitä, mitä värimeininkiä täällä on. Että nyt rupeaa jo musiikkia kuulumaan, niin todennäköisyydet, että olemme yltäpäältä värijauheessa on hyvin suuret. Ja saa nähdä, että onko valkoinen turisti houkuttelevampi värihyökkäyksen kohde vai pärjääkö ne enemmän kavereitaan. Eli se hyvää onnea toivotetaan sillä lailla ja holia vietetään, kun hyvää voittaa pahaa. Siellä on väriä heti käsissä. Mutta joo, pitää suojata puhelimet, voi tulla vettä niskaan ja vaatteet semmoset, että ei haittaa, jos vähän sotkeentuu. Just varoittelivat, että oikein varovaisia, että saattaa parvekkeelta sataa vesiilmapalloja. Niin, no minä en siis saako mummi ekana? Siellä on ekat. Happy Holi! No niin, siinä oli ekat. Okei, no siinä ei kauaa kestänyt. Vaalea turisti on hyvä hyökkäyksen kohde. Mummi ja Ninja vähän on sitä mieltä, että ei tarvitsisi tulla väriä päälle, mutta sitä tuskin voi välttää. Mulla oli suunnitelma, että pääsen tänään shoppailemaan ja saa vielä ihmeakalle juttuja, mutta en tiedä mikä todennäköisyys siihen on, koska Happy Holi! Happy Holi! Nyt meni jo silmään. Tosiaan ainakin aamupaikasta päivästä paikat on kiinni, niin en tiedä onnistuuko shoppailut. Harmittaa sikäli, että tämä yksi päivä oli varattu Delhissä shoppailuaikaa. Ja Happy Holi! Happy Holi! Jätkät on jo ihan niinku väreissä. Happy Holi! Happy Holi! Happy Holi! Ja sitten vielä yksi probleema oli, että akkuni ei latautunut kunnolla. Et katsotaan miten pitkälle minun puhelimen virta riittää. Alright, ei kun syömään nyt aamupaloja. Moi! Tälläkin on tämmönen väritupsu päässä. No niin, annahan takaisin hoitajalle. Oikein täpusun. Saita tämmöisessä savikipossa. Ja tässä on lisuken mausteena inkivääriä. Kaikki nyt Holin nimissä tulee kerjäilemään meiltä. Tästä jo lähti useampi pois. Onhan tämä välillä vähän semmoista, että kun sitten jos ei ole pieniä rahoja ja sitten ihan pieniin taas ei olla tyytyväisiä. Semmoista ei käy tasa ihmiselle läpi ja mihin syntyy ja niin päin pois. Tultiin syömään. Täällä on aika hienoja leivoksiakin kaikkea. Tuolla oli söpöjä ja tommosia omppuja. Kaikenlaista makkeita. Mitähän tämä on? Jotain jogurttia. Tuossa lukee Jagar halva. Se on varmaan... Niin. Tuo on halvaa ja onko tuo paneer? Mistäpä näistä tietää? Täällä on jo varmaan urakoitu viime yö, kun tässä vieressä oleva kaveri nukkuu silleen, että etuihukset on tuolla marinaadissa tai jogurtissa, mitä tuonne on. Niin nuokku. Heräs äsken, toi isäntä heräsi. Niin. Mitä tuli Tämmöstä tuli. No eipä tiedä, samanlaista jogurttimössöä näyttää olevan naapurilla. Niin
Eiköhän tämä ole ihan hyvä. Kananpalasia, sipulia, tomaattia. Ei voi olla huono. Eikä ole liian tulista, minkäkin voi maistaa. Tämä on sitä tulista, tämä vihreä. Yes. Tällä lähtee. Pikkuinen moka tapahtui, nimittäin väitin tätä kanaksi, mutta on niin helvetin hyvää soijaa, että siis jos kasvisruoka olisi tämmöistä Suomessa, niin voisin olla kasvissyöjä. Tosi hyvää. Tofua. Ei soijaa. Same. Tofu tehdään soijasta. Se oli tätä. Minäpä näytän miltä se näyttää tuolla tekovaiheessa. Tämmösiä hyvännäköisiä vartaita. Very good. Piti tilata lisää. Jam. Nyt marssitaan metroasemalle ja yritetään löytää paikka, mistä ostella juttuja. Ja toivotaan, että ne ei ole kiinni. Ei me päästykään metroon. Se on closed. 2 asti on kiinni. Niin on varmaan kaikki kaupatkin, että ei se onnistus muutenkaan. Kyllä täällä oottelee muutkin. Laula meille metrolaulu. Ike saa jonottaa lippua. Nyt tietysti on ryysis, kun kaikki pääsee yhtä aikaa. Tuolla ei saanut tuolla metroissa kuvailla, että en ehkä viitsi siellä sitten. Äiti otti video. Upsis, vahingossa äiti otti video, sit kun sammutti video ja laski puhelimen. Oho, tällaisesta video. Puhelimen takana oli kyltti. No? Ei taas akka pääse ekalla. Ja kato mikä hienous täällä on. Lippulappu roskis. Tää on Delhin metrosysteemi. Tuolta lähettiin. Tää on tää lentokenttälinja. Nyt ollaan tuolla. Lähdetään Keltaselle ja 2 pysäkin väliä tuonne. Viimeinen pysäkki on Samaipur-Padi. Ei siihen suuntaan lähde. Tää on niinku... Selkeä. Otettu haltuun niinkö? Tämä on hyvä. Linja. No niin, heti löytyy. Laituri 2. Nää on aika helppoja nää metrot ja junat on vähän eri asia, mutta metrot on yleensä kyllä joka paikassa ollut aika lailla helppoja suunnistaa. Luottovehje. Suosittelen. Siinä on Intian postipaketit lähdössä. Yllättävän hyvin on niinku kulkenut Intian posti, mitä meillekin on täällä tullut tavarata. Niin kaikki on tullut ja ainakin niin pitkään on paketti edennyt, kun se on tullut Suomen postin vastuualueelle. No tämä on kyllä totta. Tästä kun kahtoo, niin ei usko. Lähetysfirmojen kautta se rajaylitys onnistuu sutjakammin, mutta Intian posti kyllä kuljettaa niinku meille asti tosi hyvin, että vähän vaikea uskoa, mutta totta se vaan on. Ei oo ikinä hävinnyt. Täällä ois nyt markkinameininkiä, mutta aika lailla paketissa on. En tiedä aukeeko ne myöhemmin. Muutamia kauppoja on tälleen auki, mutta
En tiedä, löydänkö etsimäni. Kaikki kauppoja, mutta nope, not today. Siinä on turistikuljetus useamman kärryn joukolla. Täällä on kyllä tosi paljon näitä pyöräriksoja vielä. Badam milk, condensed milk. Niin kondensoitua maitoa on tuo. Se on sitten tosi makkeeta. Rabdi falda, rabdi lassi, rabdi kullad, badam milk. Tiesikö tommonen joku jätski? Se on kyllä tosi makkeeta. Ehkä ei. Thank you. Tuolla isäntiä ajetaan keppien kanssa poikki, etteivät jää loisimaan tähän. Kötköttelijät ylös. Heitä. Täällä on violettia roisia. Colorful temple. Happy Oli. Where are you from? Finland. Finland. Yes. Nyt löytyy joku tämmönen. En tiedä onko paljon auki paikkoja, mutta käy vähän kahtelemassa. Tämmöstä muslimialuetta on tämä. Nää ei vissiin juhli niin paljon tuota holia, että olisi kaupat kiinni. ये गर्मियों का तोहफा है भाई साहब, हम दर्द वालों का तोहफा है। बड़ा गिलास 10 Ruusu रुपए, juomaan. छोटा गिलास Maistuuko 5 ruusu? रुपए। ये आप भी पिए, उसको भी पिलाए और आपके साथ जो फैमिली है उसे भी पिलाए। ठंडा मीठा रोबजा भाई साहब, बड़ा गिलास 10 रुपए, 10 रुपए, छोटा गिलास 5 रुपए। पुरानी दिल्ली, फतेहपुरी, जमा मस्जिद, चांदनी चौक, लाल किला का मैसूर रोबजा है भाई साहब। बड़ा गिलास 10 रुपए, छोटा गिलास 5 रुपए। ये गर्मियों की Pimeisuodalle. Mennäänhän taas metrolla. Selvisi kun kehuit metroa. No metrot on niin näillä on helppo ja selkeä matkustaa. Paitsi kun metro piti tulla tähän ja sitten ottaa toinen metro seuraavalle vaihtoasemalle, mistä päästään meidän omaan metroon. Ja ei tätä väliin koko linjaa ole olemassakaan. Paitsi sitä kartassa nyt on sinne viiva sinne piirretty, mutta ei, hyvä kysyä. Että is there a pink line? No pink line. Ei semmoista linjaa olemassakaan. No, Se nyt on vaan siellä kartassa. Ei, pikku. Turistit tarttuu pikkujuttuja. No me kuulemma päärautatieasemalla. Nyt ruppee olemaan kyllä taas nälkä. Tarviiks jotain evästä, ollaan lampsittu vaikka mitenkä paljon. Vaikuttaa silleen, että onko nämä paikalliset lähdössä lomille
maalle tai kotteihin jonnekin pois kaupungista, kun niin monella on noita kasseja ja niinku on niin tyhjää täällä joka paikassa. Piti vetää sitä väliin lehtitaikina tommonen hässäkkä ja saida. Tää on nyt, aikaisemmin oli se inkivääri, niin tää on kardemumma. Tääkin on kyllä aika hyvä. Niin, nyt on metro seikkailtu. Jotain evästä pitää isommin saada. Syötiin vaan niin pikaiset siinä välissä, niin sitten hodlalle ja pakkailua ja semmoista. Akan eväs on tomaattikeittoa ja noita. Nyt en malta odottaa, että tulee muiden eväät. Aika perusmeiningille näyttää, ei mitään hirmupileitystä. Minä aina ostelen kaikkia Herpanna meidänin kaupasta. Äkkinäinen ostopäätös tuli kaneessa juttuja, niin tämä oli sitä väriainehommaa. Nyt mulla on yksi pussillinen vielä pidepulveria. Meidän piti antaa se jollekin. Ja tuolla toisella puolella on yksi heppa, vähän huonokuntoinen. Ei oo hirveesti hevosia näkyviä. Tämä on se sama mikä eilen. Lehmiä on hirveästi, mutta Surullista kun tuntuu, että mitä me tuokin ruokaa täältä löytää. Jalkakin on kipeä. Avia. Voi voi. Sepäs oli viimeinen päivä Delhissä ja Intiassa ja reissussa ja 5 tulee meille aamuyöstä kyyti ja lähdetään lentoasemalle. 7.50 lähtee Finnair Suomeen kohti ja me hypätään kyytiin. Tämä päivä alkoi värikkäästi ja odotettiin kyllä, että niinku tulee ämpäritolkulla vettä ja väriä ja kaikkea, mutta homma rauhoittuu ilmeisesti. No, eilen pilettänyt niin paljon ei jaksanut tänään enää niin juhlia, mutta nähtiin myö värimeininkiä tännekin. Ostokset jäi tekemättä. Oi ei, jotain pientä löytyi, mutta no, ihme akka keksii jotakin aarteita kyllä aina, että ehkä se nyt ei ollut niin katastrofi. Mutta, see you soon. Eikä? Hyvää yötä ja huomenta reissulaiset suuntaa kohti Delhin lentokenttää. Kuulostaa poskista. Sellätäänkö me heippakilpareille? Mutta miten niitä roikkuu poskista? No en tiedä. Heippa Kilpiäinen. Missä toinen? Heippa. Se on se mun lemppari. No niin, nyt meillä on taksi tuolla. Let's go. Let's go home. nyt meillä on katkena.
netti on katkenut jo puhelimesta, että kaipa nuo tiedot riittää. Ei päästy ekalla sisään, kun tosiaan netti loppui ja ei pystytä näyttämään lippuja. Meni vähän säätämiseksi, niitä pitäisi antaa nyt nettiin. Päästiin sisälle. Laita muistiin kuvakaappaus lentolipusta. Siellä on meidän kone. Nyt sais ruveta sinne menemään, mutta tuolla on vielä jonoa, niin otetaan hetki. No niin, nyt sitä ollaan paikoilla. Nähdäänkö me Suomessa? Kohta paljon. Bye bye. Aika hieno keli täällä. Aurinko jo lämmittelee. No niin. Nyt on ensimmäiset ruisleivät syöty ja pipo pistetty päähän. Ei täällä kyllä paljon pakkasta ole, että en kattonut mittaria, että plussallahan se tänne on ollut ja aurinko on paistanut. Hieno keli. Täällä ollaan Lahdessa nyt ja reissua heitetty ja en kyllä osaa vielä kaikkia reissun tunnelmia kuvailla sanoiksi, että toivottavasti viihdyitte mukana ja nyt varmaan ihme aika videot rupee hiljenee, että vielä itse teen näitä videoita, mitä ette päässyt näkemään, että jonkun verran jäi jälkeen tässä päiväkirjahommassa, mutta toivottavasti siellä oli tyypit, jotka nautti. Näistä saisi tykätä vähän lisää, niin voisi innostaa tehdä jatkossakin, että en varmaan tuolta perusmeiningeistä kotona viitti hirveästi videoita tehdä. Mitä tää on mulle antanut, niin on antanut ainakin rohkeuden olla tässä kamera eessä ja rohkeuden puhua mitä sylkisuuhun antaa, että kaikesta ei tarvitse tietää 100 pinnaa, voi höpötellä vaan, niin se on ollut ihan vapauttavaa ja ehkä mä sitten uskallan tonne Instagramiin ja Facebookiinkin tehdä enemmän omalla pärställä videoita, että se tästä nyt ainakin sitten jäi. Ja tietysti reissusta hirveästi ihania muistoja ja uusia kokemuksia. Mutta palaillaan, toivottavasti nähdään markkinoilla ja tapahtumissa ja muissa hässäköissä sitten täällä Suomessa. Moro!